Moro, mä oon Joona. Mä lopetan YouTuben ja aloitan mun matkan muusikkona. Mua jännittää sanoa näin, koska tosi moni tubettaja on tehnyt samalla lailla ja niitä ei oikein otettu hyvin vastaan. Nää on kyllä oikeesti ollut mun elämän parhaita vuosia, kun mä oon tehnyt näitä Pete ja Jonas-videoita nyt tässä. Tää on kyllä tosi iso riski, mikä mä otan tässä. Ja pitää se vielä sanoa, että jos sä uskoit ton, niin sun pitää laittaa tykkäys, koska toi kaikki oli valhetta. Mä en oikeesti lopeta mitään YouTubea. No nyt mä mietiskelen tässä, että kuinka kohan moni klikkas pois tossa alun aikana. No mutta se on niitten häviö, koska tästä tulee bäke. Aivan ensimmäisenä mun täytyy miettiä, mitä muusikot tekee? Mä tiedän vastauksen. Musiikkia! Mä lähdin kipeästi etsimään musikaalista inspiraatiota. Mä en meinannut löytää sitä mistään. Mutta mistä mä nyt löydän musiikkia? Mutta sitten. Okei, eikö jätetä vitsit sikseen ja tehdä jotain järkevää? On aika astua sisään, musikaaliseen tukikohtaan. Mä lähdin tähän 3 päivän haasteeseen sillä ajatuksella, että tää parantais mun musikaalisia taitoja. Eka päivä noudatti tätä aika hyvin, mutta... Sama en voi sanoa niistä 2. päivästä. Muusikon elämä! No, teidän pitää katsoa, että mitä kävi. Eka päivä oli rehellisesti tosi vaikea. Mä olin niin pitkään lomaillut vlogaamisesta. Mä en oikein osannut tehdä sitä enää, niin mun ei tehnyt sen takia mieliä. Mun teki mieli vaan ryhnettää sohvalla. Mun pitää pitää pieni ruokatauko. Koska mä oon muusikko, niin mä en syö. Mä syövellän. Eli syön ja sävellän samaan aikaan. Eikös kaikki muusikot ota päiväunia? Päivä 1 ja kello on 8 ja mä oon done. Tänään on omien biisien päivä. Ja tää on ihan virallinen liputuspäivä. Muusikoille. Mä tarvitsen nyt inspiraatiota. Tiedättekö mitä muusikot tekee, kun niillä on inspiraatiopula? Muusikko tekee itse muonat. Eli ei mene syömään, mutta mä menen syömään. Tokana päivänä asiat alkoi menee vähän oudompaan suuntaan. Nyt on syöty ja aika tehdä musiikkia! Ja just kun sain sanottua, niin nyt pitääkin lähteä kahville. Täällä taas. Pakko kyllä sanoa, että on kyllä vlogaamista ikävä. Ja niin, muusikoita oli 2. Niin, täältä otetaan paperia ja kynä. Ja... Molemmilla muusikoilla on nyt paperia ja kynä. Ja nyt te... kirjoitetaan nuotit. Sit se pitää soittaa. Ja kummalla on parempi, niin se voittaa. Se rimma, sä oot muusikko! Se kumpi häviää joutuu juomaan maailman tulisinta kastiketta. Kyllä mä tiedän, miten tää homma menee. Mä oon tämmösiä sammakon poikasia, miten nyt tulee vaan tälle. Aidon muusikon ainestas tossa. Kolmannelle viivalle tulee spessu. Niin toiselle niinku pitää pienoa silleen brrrr. Tänne vähän noita sammakon poikasia vähän vielä noin. Molemmilla on valmiina, aika mennä studiolle. No niin, tervetuloa studiolle. Se oli siinä. Mitä olitte mieltä? No joo, ihan hyvä vuoro. Ei susta mihkään oo. Se on niin tasainen kilpailu, että pitää ottaa KPS. Joo, tää oli tosi tasainen kyllä. Kivi, paperi, saks! Nonni, Riki voitti ihan legitisti. Me ei yhtään suunniteltu. Ei tää yhtään tulista. Aika paha. Joka tuutissa. Haluan oikeasti silmistää nenästä. KPS, double or nothing. Muusikko.
alisti ja nisti. Tervetuloa laulukoppiin. Laulukoppi, laulukoppi. Kiitos, tämä riittää. Nyt tälle muusikolta toiselle erittäin surullisia uutisia. Muusikko kakkonen muutti itsensä räppäriksi, niin se lähtee nyt sitten. Skrrr, jep. Joo, me nyt glidaan tästä mun omaa autoa ja lähden kotiin ja me sitten painaa. Mene. Joo, mä lähden mulla. Nähdään. Moppo. Yo, it's a boy, Lil Eyesight. Muusikolla on nyt ilo uutisia. Pekka on kylässä. Osta omaa peeli. Tehdään musiikkia, kato. Rytmi. Rytmi. Ja kolmantena päivänä kaikki toivo oli menetetty. On aika lähteä ulos etsimään inspiraatiota. Mulla on vahva kutina, että mä tiedän mistä me löydetään mojovat inspiraatiot. Ja tänään kohteenamme toimii kylmä metsä. Tää on melkein kuin luistelurata, vitsi täällä on kaunista. Mun suunnitelma on hyvin simppeli, mutta hyvin tehokas. Mä oon tasan niin kauan metsässä, kunnes mä saan hyvän idean. Eli toisin sanoen, mä tuun kuolemaan tänne metsään. Kattokaa! Täällä on tuoleja! Täällä on vanha radio! Ajattelin, että mä olisin tehnyt vitsiä ja mennyt makaamaan tähän patjalle, mutta en varma, että se on keltaisia tahroja. Täällä on oja, tää on meidän ensimmäinen este. Ok, se riitti. Nyt lähdetään kotiin. Täällä on vitsin kylmä. Sieltä saapuu muusikko. Me ollaan nyt täällä. Mä en vielä kerro, että mikä tää on, mutta voitte tehdä arvauksia. Ootko tämmöstä keittiötä nähnyt ikinä, missä on tämmönen? No niin, anna mennä. Silmät kiinni. Ota velkaa. Ne, jotka tunnistaa biisin, niin vois ehkä saada mulle 1000 euroa. Tunnistitko? Sinä voit saada 1000 euroa multa. Voit. Oikein muusikon juttu. Menkää kuuntelemaan Spotifysta mun äitin musiikkia, niin voitte ehkä saada 1 000 000 euroa. Kuuntelkaas näitä poppeja. Mitä sieltä tulee? Täällä kuulutaan alienia juttuja. Alienit keskustelee. Simpatian musiikkia. Tää tsupengaa. Tykkää. Aikamoiset päivät ollut. Mä en tiennyt, että kuinka moni asia näistä nyt liittynyt muusikkona olemiseen, mutta katsokaa. Täysi kuu. Tulee ihmissusia. Varokaa. Hyvät rouvat ja papat, nyt on päivä pulkassa. Täällä alettiin tekemään nyt musiikkia.